Kiitos Tuija Päijät-Hämeen näkökulmasta ja kuulumisista. Ja sitten toinen näkökulma Pohjois-Savosta. Ja Minna Tihinen, ole hyvä. Ja tiedoksi, että nyt juna, joka Maria-Kaisaa kuljetti, on saapunut, että sitten Minna Tihisen jälkeen Maria-Kaisa jatkaa vielä. Hyvää huomenta kaikille. Mä oon siis Minna Tihinen, muutospäällikkö tuolta Pohjois-Savosta ja tuon sieltä teille terveiset. Ja meillä LAPE on siellä nimellä Yhdessä ohjelma. Ja kerron nyt tästä vuodesta 2018, tästä meidän Yhdessä ohjelman tämmöisestä näystä ja siitä, mitä me halutaan siellä tehdä ja mitä me totta vieköön tehdään. Elikkä meillähän Pohjois-Savossa LAPEssa kehittämiskohteena on perhekeskustoimintamalli ja erityisen vaativan tason palveluiden kehittäminen. Ja tähän jälkimmäiseen kuuluu sitten myös tämä OT-keskuksen rakenteen suunnittelu. Ja kaikkien näiden kolmen tason tämmöisenä läpileikkaavana tekijänä tulee olemaan se monitoimijaisuus ja monitoimijainen arviointi. Eli se, mistä tänäänkin näillä LAPE-päivillä, mikä on yksi tämmöinen pääteema. Ja siihen me halutaan sitten panoksia laittaa. Ja meillä on jo Pohjois-Savossa Ylä-Savon soten alueella, 4 kunnan alueella toiminnassa perhekeskus, mutta tämän kevään aikana me sitten Pohjois-Savon on suunnitteilla 5 perhekeskusta ja siellä on 19 kuntaa tällä hetkellä ja niiden alueelle näitä perhekeskuksia suunnitellaan. Päätöstä ei vielä ole siitä, että kuinka monta niitä perhekeskusta tulee olemaan ja kuinka ne sinne alueellisesti jakautuu. Mutta se, mitä me lähdetään nyt tekemään, että perhekeskustoimintamalli on käyttöön otettavissa vuonna 2020. Elikkä kunnista on valittu kuntien LAPE-työryhmistä perhekeskusyhdyshenkilöt, joiden tehtävänä on siellä omassa kunnassa sisotehenkilöiden ja järjestöjen kanssa käydä läpi niitä yhteistoimintamalleja, mitä tällä hetkellä on varhaiseen tukeen ja erityisen tuen tarpeeseen liittyen lapsilla ja perheillä. Ja kerran kuukaudessa nämä perhekeskusyhdyshenkilöt kokoontuvat yhteen rakentamaan perhekeskuksen yhteistoimintarakennetta, semmoista mallia, että kuinka maakunnassa tämä perhekeskusyhteistoiminta toimii. Ja perusideana tässä on myös se, että kun tämä perhekeskusyhdyshenkilöt kokoontuvat, ja sinne tulee myös erityistasolta erikoissairaanhoidosta lastenpsykiatria ja pediatria edustajat mukaan. Ja ajatuksena siinä on, että nämä ihmiset siinä samalla kuulevat toistensa hyvistä käytänteistä, oppivat toisiltaan ja samalla valmentautuvat siihen monitoimijaisuuteen, mikä on se pääteema. Sitten toinen tämmöinen päätyöryhmä kevään aikana on johtamisen päätyöryhmä. Ja päätavoite on se, että johtamisen päätyöryhmä rakentaa yhteensovittavan johtamisen mallin. Eli etsitään ne vastaukset siihen kysymykseen, että kuinka tällaista monitoimijaista, yli organisaatiorajojen toimivaa perhekeskustoimintamallia pitäisi johtaa. Ja tähän johtamisen päätyöryhmään on kutsuttu sisote-johtajia näiden 5 tulevan perhekeskuksen alueelta. Ja lisäksi siellä on myös järjestöjen edustus. Kolmas tämmöinen mallintaminen liittyy perhekeskuksen sisältöihin ja toimintamalleihin. Meillä on yhdessä ohjelmassa ollut ilo saada järjestöistä erityisesti nohevia projektityöntekijöitä, ja he ovat luoneet tähän meidän ohjelman kokonaisuuteen työpajarakenteen, joihin työpajoihin kutsutaan kunnista organisaatioiden työntekijöitä ihan siitä asiakasrajapinnasta. Ja heidän tehtävänsä on sitten hallitusti mallintaa meidän maakunnan vanhemmuuden ja parisuhteen tuen eroauttamisen ja esimerkiksi tämmöisen lapsen etuun liittyvän ajattelun toimintamalleja. Ja nämä ihmiset, jotka osallistuvat sitten tähän näihin työpajoihin, niin he ovat tällaisia avainhenkilöitä, joiden tehtävä tulee sitten olemaan samalla, kun he valmentautuvat, he miettivät näitä toimintatapoja, niin he ovat niitä viestinviejiä sinne omiin organisaatioihinsa. Ja me pidetään sitten näitä avainhenkilöitä hyvin lähellä tätä LAPE-työtä.
Lastensuojelun osalta meillä Pohjois-Savossa on 5 kehittämiskokonaisuutta ja yksi sitten vielä siihen lisäksi tulee olemaan tänne OT-tasolle liittyvä hybridilaitosmallin rakentaminen. Eli tavoitteena on luoda tällaiseen julkiseen laitoshoitoon erittäin vaativaa lastensuojelun ja lastenpsykiatrian tai lastensuojelun ja nuorisopsykiatrian yhteistoimintaa vaativaa tämmöinen laitoshoidon malli. No, mitä sitten me tehdään, että Pohjois-Savossa se perhekeskustoimintamalli on käyttöön otettavissa 2020? Eli näiden maakunnallisten mallintamisten lisäksi syksyllä me erityisesti rohkaistaan kuntia tämmöisiin ketteriin kokeiluihin. Ja itse asiassa, kun me tätä asiaa viety tässä eteenpäin noissa perhekeskustyöryhmissä ja niin edelleen, niin kunnissa on jo herännyt tällä hetkellä halu lähteä kokeilemaan. Esimerkiksi yhdessä kunnassa, kun on mietitty kohtaamispaikkojen rakennetta, he ovat havahtuneet siihen, että he haluavat lisätä seurakunnan perhekerhon ja perhetyön ja sosiaalitoimen yhteistyötä. Ja ovat ajatelleet tällaisia teemailtoja perheille, jotka sitten lisäävät tämmöistä perheiden matalan kynnyksen ymmärrystä siitä palveluista, mitä on saatavilla, ja samalla osallistavat perheitä siihen palveluiden kehittämiseen. Eli jollain tavalla tuntuu, että semmoinen hyvä vire siellä kunnissa on lähteä semmoisia pieniä kokeiluita tekemään. Että jollain tavalla tässä on herännyt se ajatus, että meidän on pakko tehdä uudella tavalla asioita ja yhdessä. Me tässä kevään aikana, kun näitä mallinnuksia tehdään, niin luodaan tämmöinen valmennuksen suunnitelma, koska miten jo Tuija äsken puhui, niin tämä toimintakulttuurin muutos tulee olemaan niin suuri, että me halutaan panostaa siihen, että ihmisillä on osaamista maakunnan alueella, lasten ja nuorten kanssa toimivilla, ja jollain tavalla, että me saataisiin se ajatus ratas kääntymään täällä, että mitä se juuri minun kohdallani tarkoittaa, että minä voin parantaa lapsen elämää siellä arjessa. Ja ajatus siis on, että syksyllä sitten perhekeskusalueittain niin valmennetaan henkilökuntaa näihin tuleviin tehtäviin. Ja tämä tulee olemaan tämä toimintakulttuurin muutos sen verran iso asia, että me emme taatusti sitä valmiiksi saa nyt 2018 siellä Pohjois-Savossa, mutta tämä tulee olemaan hyvä alku ja me jatketaan sitä jollain tavalla sitten 2019 yhdessä toimijoiden kanssa. Kiitoksia.